Nyt. Juri komentaa. Hyvä Juri. Älä peruuta joneen päälle. Tuolla on Kete. Kete nututtaa siskoa. Kuka sisko sitä nyt on? Kuka tuo Pirre? Ui, eräjästis kun se käytti. No nekin häpsähti hereille. Meillä on ihan omat systeemit sun lahkeen kanssa. Tuossa on ollut samettihousussa vissiin vähän paremman otteen. Näinpä. Ketekin. Jaha, kukas nyt? Ai, ihanan näköinen. Oi, nyt rupes kutittaa kauheasti. Oi, ihana kuva. Vähän ritasta. Alakuaamulla se Oulussa se Johanna, joka sit ei pääse, se on tuossa etelä jokunaan. Vähän vajaa 6 viikkoa oli. Taas tuli syödä ihan kuoli. Pellokset yhdessä kasassa.